No niin, hyvää päivää. Se on taas aika palata vähän ja edellisessä jaksossa opiskeltiin vähän tuon maalintekoa. Oli valtavat maalintekoharjoitukset Jangia vastaan ja sehän ei mennyt ihan kauhean hyvin. Ei se mitään. Lähdin siitä saman tien pelailemaan ja nauhoittelemaan vähän lisämateriaalia. Tavoitteena tänään. Maali numero 5. Treeningissä AP:ssä, missä vaan kumpi tulee ennemmin. Miinus 50 vai maali numero 5. Aikaa miinus 27. Kuinka käy? Tsekkaillaan. Tuolta noin, kato. Dog with hat. Siinä on jätkä, joka osaa tuon hyökkäyssuunnan pelaamisen. Aika hyvällä prosentilla tekee yleensä minua vastaan maaleja. Mulla on semmoinen ominaisuus, joka vaikuttaa jokaiseen pelaajaan, joka pelaa mun kanssa. Kaikista tulee yllättävän tehottomia mun kanssa. Se varmaan johtuu siitä, että omalla puolella on kentällä yksi pelaaja vähemmän kuin toisella puolella. Näin mä veikkaan, että on. Oi voi, nyt mä oon sitä whiff-hattia vastaan. Tämä tulee musta läpi, että niitä pärisen. Kato, olisi ollut tosi hyvin reboundissa, jos semmoinen olisi tullut. Juusa tuntuu olevan kiekkovarma jätkä, se on ihan jees. Pistä tänne näin. Oli vähän löysä. Ooo, keskelle syöty. Nyt. Tässä ei tullut yhtään mitään. Mä oon yhtä läpsyttelyä. Älä pistä tänne, mä en sitä saa. Pisti tänne, en saa. Mä sanoin. Joo. Saattaa olla, että minä en ole tarpeeksi hyvä tähän peliin. Mutta siitähän ei ole kyse. Kyse on siitä, että on hauska. Otapa sä vielä kiekkoa laita sinne naapurille, sinne mä vähän hakee paikkaa tältä. Mutta tuosta, tästä, luikertelee. Het niin kuin mato. Kyllä, Mauno mato. Vihreä väline ja kaikki. Oi, mikä maski! Oikein kehuva, että hyvä maski. Joo, täysin vahingossa. Oli menossa tekemään maalia ja missään nimessä maskeja, mutta jonkun siellä maali ei se pitää olla hakattavana. Jos ei minusta mihinkään muuhun ole, niin siihen minä olen kyllä justiin sopivaa. Oho, basisti on tunnetusti lyömäsoitin, niin se menee se sanapa. 4 sekuntia, ei anneta niille enää yhtä, otetaan vaan 1 miinus tästä. Joo, ei tullut maalia siinä erässä, mutta tässä on taas loistava esimerkki siitä, että ei pidä luovuttaa. Ei pidä luovuttaa, täytyy vaan yrittää. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun yrittää lisää. Ohoi! Vaikka kuitata nypikselistä, saa aina vähän eteenkin. 2 peliä, täysin vapaaseen paikkaan. Sorostaa lahjankiekkoja molemmat. Nyt Dumont. Ei oo vapaa, nyt on. Dumontille kiekko, se on kiekollisesti mielestäni aika varma pelaaja. Tuolta Kusa. Minä varmistan. Dumont ei tee maalia. Ja Nebis tulee sieltä. Dumont jäi ylös kärkkymään jo. Joo, ja Dumontin selityshän täällä oli se, että koira tuli tökkimään hiirtä. Right. No näin kissaomistajana tiedän kyllä, mitä se tuntuu. Kissa tulee. Ei, nyt kissa pois. Äkkiä kissa pois. Toistaitosten liitto. Kissa nyt, koira myöhemmin. Ihan selvästikin rekrytointia vielä jätkijätä. Vielä yksi syöttö, niin olisin tehnyt maalin tuosta. Bondolin maali numero 5. Ei ollut. Niskat ihan jumis. Liian hätäisen. Noronen, ota kiinni. Hyvä. Noronen. Mika Noronen. Tykkäsin kyllä Toskalasta enemmän, se on minun. Aivan loistavaa, oletteko te katsoneet sen video, missä se puhuu siitä Hervannan valtaväylällä. Jossakin haastattelussa kysytään, että kun menee vähän huonosti, niin se nopeampi se Hervannan valtaväylällä ajokortin ajossa. No, se kannattaa katsoa, on tosi hauskaa viihettä. Hyvä mies. Ei voi mennä maaliin, mikä siinä on niin hankala? Rupee kitisemään. Joo. Tää asia mainitaan pari kertaa sitten myöhemminkin. Keijo pitäisi tuolla noin. Ei miinusta tule. Se kuuluu pelin luonteeseen. Sitten se lopettaa pelaamisen. Hei, ei oo kauhean kivaa tollanen oikeesti. Pelataan loppuun asti tai lähdetään kentältä, mutta tuommoista peloilua ei tarvitse. Se vie kaikilta peliin. Nebis ei tee kyllä enää yhtään ilmasta maalia. Nyt Nebis joka kertakin. Nyt mä lähden kärkkyyn täältä näin. Kattokaa, jatkaa vapaana. 30 sekuntia aikaa tehdä maalin. Täältä tullaan. Taas mennään tuu mukaan, ei kestä meitä kukaan. Se oli se biisi, oliko se XL-viton.
Voin on aaruudessa ollut kummia juttuja. En kyllä koskaan käynyt niiden keikalla, täytyy sanoa ihan suoraan. Ne jatket taas jotakin hevimiehiä kaikilleksi alun perin. Petturit. Noniin, se oli semmoista läpsyttelyä se. Ja niin kuin huomasitte, meininki on vähän sen näköistä, että tästä ei tule yhtään mitään. Eikä se haittaa yhtään. Huviksihan tätä tehdään. Ei tässä missään nimessä rahaa olla tekemässä tässä hommassa. Kukaan on koskaan rikastunut kiekkoa pelaamalla? Ei kukaan, voin sanoa. Mutta että nyt tämä vähän tylsäksi käyvä läpsyttely tässä jatkuisi, niin minä ajattelin pistää tuohon seuraavaksi taas pikkusen koostetta näistä tapahtumista lähiaikoina. Ja vähän laitan tuonne taustamusiikiksi semmoista biisejä, mitä rupesin työstämään viime viikolla. Tämä on pahasti vielä ke. Mutta ei se mitään haittaa. Se menee taustalla, niin se on vähän niin kuin hississä istus. Kaikki miettii, kuka pieras. Ei muuta kuin maalikoosteen pari. Vai onko se maalikooste? Mikä kooste tämä? Kukaan ei enää tiedä. Kissakin on ihan hämillään. Ha! Mennään! Ja sitten mennään taas. Dupont omalla puolella, kyllä. Tuo se viides maali on hauska. Kukaan mulla on joku rytmihäiri? Ihan väärää sun syöttäjä. Kyllä niitä tulee. Mutta nyt minä haluan sen maali. Nyt tullaan täältä kulmasta ja tehdään maali. Ei tule. Jos harmittaa, että on miinus 3500, niin eikö sehän auttaa aika paljon se, että ei vaikuttaa keskialueella. Että jos sulla on omassa päässä koko ajan kolme hyökkäämässä sun kahta vastaan, niin se väistämättäkin siinä vaan nyt käy sillä tavalla, että se ei ole kauhean voitokas tie. Ainakaan taisi olla. Toki tämmösiä sitten tapahtuu. Mennään tänne. Ai moikki lähti kanssa. Samat ajatukset. Laitetaan tommonen helppo syöttö. Herään tämän miehen elämästä epämiellyttävää. Ne tuntuu olevan nyt tämän päivän agenda. Haetaan täältä vauhtia. Moi ja hieno syöttö. Nyt mä haluan sen maali. Ei. Mä haluan tehdä maali. Django nöyryytti mua yksi vastaan yhdessä. Yhden maalin tein. Se teki 10. Mä oon sillä tavalla lahjakas jätkä, että mä osaan plus ja minulla. Mä oon taas vähän niinku typerää tämä tuo. Pihalla on kaunis keli. Lumet sulaa ja vettäkin sataa. Ei missään nimessä ole pakko pelata kiinni. Jos tuntuu pahalta tai jos ei onnistunut lopeta. Me pidät taulut. Ota tietokoneesta johto irti ja otat sen mukaan metkäämään kävelyllä pihalla. Käyt vaikka kertaa lähimmän puistoon yhtä. Jos ei ole puistoa, niin mene jonkun pellolle hyppimään. Tietokoneen virtajohto mukaan. Sillä tavalla ei tule vahingossakaan pelattua. En varmasti syötä tuolle jätkälle. En syötä yhtään kertaa tuolle jätkälle. En koko erään aikana. Jos on vaihtoehtoja syöttää, että syöttää vetää pitkä, niin arvakkaa kumman tein. Arvakkaa. En syötä. En oikeasti syötä tuommoisille miehille, joka kitisee tuolla noin ja sitten kärkkyy ja lopettaa pelaamisen kesken erään. Ei puhettakaan, että syötä tuommoisille jätkälle. Ei puhettakaan. Pelataan tai sitten lähdetään kotiin. Mennään ulkoiluttaa koiraa. Ostetaan pääsiäiseksi kananmunia. Ei olisi pääsiäinen. Ensi vuonna on. Todellakaan syötä, jos äijä roikkuu tuolla punaviivalla. Ja täällä kaksi äijää yrittää pitää oman pää puhtaan, ettei tule sitä -4000. Olisit ylpeä, että on tuommoinen saavutus tehtynä. Ei ihan joka jätkä on jaksanut pelata tätä niin pitkään, että on -4000 lukenut. Siihen vaatii vähän jo yritystä. Ei se tule itsestään. Mä en varmasti syötä sulle. En syötä. Tuntuu tätä yksin läpittää teidän maan. En oikeasti syötä tuommoiselle miehelle. Mä kirjoitan sulle. Mä en syötä sulle, jos kärki. Mä otan mieluummin miinukset, kun kyllä, huomattavasti paljon mieluummin otan turpaa, niin kuin syötä miehelle, joka kärki. Pelataan kunnolla tai ei pelata ollenkaan. Houndolin motto. No niin, sehän meni vähän tuommoisen rutinaksi ja musiikkikin taas olla pikkusen sykkää jääkiekko viihettä. Niin mainittain vielä tässä kertaa muutamasta Houndolin periaatteesta. Minä en syötä kärkkytille. Minä en tykkää pelaajista, jotka ei pelaa loppuun asti tai lopettaa pelaamisen kesken erä. Ei oo hyvä. En katso hyvällä. Ja 3. Vaihdetaan vähän letkempää musiikkia. Katsotaan, miten se maalin kanssa kävi. Oliko se -50 vai 5 maalia? Kumpi? Miten käy? Läps, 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 läps. Ei. Jangon kanssa samalle, ei. Tää ei oo pojat niin justiin, että etteikö voisi vähän olla mukana. Oi, kato kun olisi ollut hereillä tosta, niin olisi ollut varma maali. Ui, melkein pääs läpi. Ois voinut olla maali Bondolla. Sinä päivänä, kun minä tein 5 maalia samassa pelissä, niin sinä päivänä ostetaan helvetin isoissa kumppapulleja. Tai se ykkösellä alan. No mennään semmonen päivä, että sitä ei oo tulossa, jos ei eräpituus on vähintään 60. Joo, täältä. Nyt, kato, täältä. Nyt mennään ohi. Tuosta.
tuosta. Ei. Mä otan ensin maalin tässä. No nyt on hyvä. Aloit täältä. Janno pitää maalia. Tuo ei, minnekä lähtee. No niin, se osuu oikeasti aina tolppaan. Käsittämätön jätkä. Nyt on. Tähtäyksen kanssa on kauhean huono. Mä kunnioitan liikaa toi Jannoa. Pitäis edelleenkin muistaa palata sen lapsen. Rebäkin, tämä jätkä mä en tiedä. Jotain palata. Vaarallinen mies sille päälle sattuisi. Ja sieltä Noronen syöksyy. Kyllä jumaklavit tuo Noronen on kova jätkä. Poraa palli. Tämä oli mun ensimmäisessä videossa mukana. Noni, nyt maali. Mä otan tämän Railiin kiinni. Raili, älä lähde sinne. Raili, älä tuu tänne. Nyt se. Kerkesinkö justiin moittimaan, että on ollut vähän huono päivä. Se maali. Minä kyllä oikeasti haluaisin tehdä sen yhden maalin. Kuinka vaikeaa voi olla tehdä AP:ssa maali? Nyt maali numero 5. Tässä erässä se tulee täysin varmasti. Joo, Raili tuli sieltä. Oitte! Oi Jesus! Joo, reklasikin nauroin. Eikä vieläkään maalia. Mutta loppuu tuotanto kesken ennen kuin se saakelin maali tulee. Vai tuleeko se? Tuleeko se miinus 50 ensin? Tämä nyt oikein näytä vakuuttavalta. Kaikin puoli on hankalaa. Nakataan vielä pikkusen humppaa ja katsotaan, josko nyt tosiaan saataisiin se yksi maali ehtyä. Ei, Raili, älä tee tätä mulle. Nyt mä katson, nousin täältä näin. Miksi minä aina yritän noita kiinni? Aina pitäisi pelata alas. Ei pitää riskillä. Sitten soi omis. Urpo. Sitten mennään. Noniin, nyt käydään tekemässä maalia. Nyt mä suotin Blackmanit. Ei, väärä lähtee. Ei lähtee tota, hei. Oikeus ei oo kiinni. Vaikka menee vähän päin seiniä. Elämä on hankalaa. Bondo pelaa samalla puolella. Turpaan tulee joka ottelussa. Ei silti ruveta tekemään tuolla. Raili kiinni. Raili, älä tuu sieltä. Kato, nyt mä säntäilen tämän. Myöhässä tilanteesta rupeaa juoksemaan. Omissa soi -4. Tiesit itekin, että et voi päästä tuota. Minä taas puhutaan niistä kaukaisista afrikkalaisista heimoista, jotka ei ole koskaan nähnytkään jääkiekkoa ja tiestä tuo ei tule onnistumaan. Kun Raili kiinni. Raili, älä mee. Ota Backmanin sääsiä, kun olet paremmin. Ja jolla tekemään. 0-5. Olisikohan se miinus 50 jo? Miinus 50 vai 5 maalia? Kumpi tulee ensin? 6-0. Jutelkaa omalla ajalla, niin nyt pelataan. Mutta vielä on 50 sekuntia aikaa tehdä yksi maali. Mä ihan selvästikään pelaan loppuun asti. Tilanteet on ollut itseemään. Kahdeksan tolta. Hei, se saattaa olla oikeasti se miinus 50, joka saa. No nyt mä tiedän, että se maali tulee. Pakko tulla. Ei tästä voi enää tulla muuten mitään. Tästä se tulee. Mä tiedän. Ohi, katso! Näittekö? Vedin siitä. Se olisi voinut jossakin maassa mennä maali. Nyt, maali numero 5. Tästä aloituksesta. Kiekko suoraan. Luistelen tuonne nurkkaan kiekon kanssa. Sitten mä tuun sieltä ja pistän tuonne kulmaan tuonne. Oho! Ilmassa roikkuu Pondolin maali. Takaisin Slayerin justiin ja Kavinoken aloittaa Blackmanin kiinni. Nyt se on siinä. Ei, miten tosta voi vielä laittaa ohi? Saakeli. Nyt. Ei, kikkari oli väli. Kyllä mä teen sen maalin vielä jonakin päivänä. Uskokaa huvikseen. Ennen kuin eläkkeelle jää, niin minä oon tehnyt 5 maalia kiekossa AP. Ihan varmasti on. Ei puhettakaan, että mihinkään muuhun ratkaisuun tyydyttäisiin. Ja jos mä teen sen maalin, niin mä nimeän tämän videon. Tein hattutempun kiekossa 5 minuutissa. Eiku 5 erässä, kyllä se kuulostaa. Kiekko kutsasi kikkareeseen. Nyt se on lika. Noni, nyt tehdään se äskeinen kuvio. Tuonne maali. Tästä lyödään kikkaren taakse tuonne. Ei. Mä kerin selostaa loppuun asti sitä mun suunnitelmaa sen takia, että mä nyt menin näin. Kerkiä. Nyt on. Oikeasti se on varmaan joku
superhyvä maalintekijä, joka vaan leipoo tällainen. Kato nyt Afin Genova. Superhyvä maalintekijä, justiin niin kuin sanoin. Nyt. Ei, miten voi aina osua tolppaan? Liikaa Diangon kanssa harjoitella. Ihan selvästi. Nyt tehdään se huippukulma. Ja sitten mennään. Nyt. Kattelin kameraa enkä tuonne kentälle. Heti niin kuin joku Cristiano Ronaldo. Oi, tyhmä. Tosi tyhmä yritys oli. Saman tien se on omissa. Mä tykkään tästä Afin Genovasta. Se on kyllä loistava pelaa. Pelaakohan se oikeasti joukkue. Miinus 50 on lähempänä kuin viides maali. Nyt! Oi! Nyt se on! Kato, tuosta. Etukulma! Yes! Maali numero 5! Siinä se on. Kattokaa. Uusi maalia. Vaan miinus 36. I feel like a winner. Ja tästä jatketaan seuraavalla kerralla. Morjesta.